skeptikoita pidetään usein tylsimyksinä. Ajatus on se, että jos sinä olet skeptikko, niin sitten se tarkoittaa sitä, että sinun on pakko vihata mielikuvitusta ja olla muutenkin tylsimys. Itse olen tavannut tähän sanomaan, että te olette tässä aivan väärässä. Nämä ovat kaksi aivan eri valintaa ja minä olen ne molemmat tehnyt toisistaan riippumatta. Silti minäkin näen monesti tilaa erinäköiselle mielikuvituksen loistolle ja huumorin tajullekin joskus harvoin. Esimerkiksi voisin nostaa sen, miten huomasin, että järven päässä Mannilantiellä siellä settlementti Louhelan kulmilla on seinämuraali. Ja tätä seinämuraalia on tullut katsottua elämän varrella, eli se on ollut minun koulumatkan varrella lukioaikana, eli minä olen siitä useamman vuoden verran ohi kävellyt. Se ei ole kauhean hieno, mutta sanotaan näin, se on tärkeä ja mieleenpainuva yksinkertainen pieni korkokuva. Jos Helsingissä on kolmen sepän patsas, niin tässä on kahden sepän muraali. En nuorempana mielikuvituksettomuuksissani nähnyt tässä yhtään mitään, mutta nyt kun satuin näkemään tämän kyseisen seinäkoristelun, niin kyllä minulla vähän tuli sellainen olo, että siinä on tyypillä aika iso, kun kahdella kädellä täytyy vemputtaa. Ja tämänlaiset asiat tuovat elämääni runsaasti äärimmäisen syvällistä, oivaltavaa iloa. Ja toivon tietysti, että monen muunkin elämä koostuu tämänlaisista huomioista. Ja näiden kohdalla olenkin vähän sitä mieltä, että uskonnossahan ei vikaa ole se, että uskonnot on satuja, vaan se, että niitä ei pidetä satuina. Sadut ovat täysin kunnioitettava asia. Ja minä en näe esimerkiksi mitään ongelmaa siitä, että joku nörtti taistelee jostain Hulk versus Spider-Man väännöistä jossain heidän tämmöisissä nörttiväittelyissään. Ja nämä voivat olla näiden sarjakuvien maailmassa ihan relevantteja, mietittäviä asioita, joihin voidaan sen maailman sisäisillä logiikoilla monesti jopa vastata, joskin aika monesti aikamoisen väännön jälkeen, jolloin tietysti nämä taistelut ovat mielenkiintoista seurattavaa, niin ongelmana on lähinnä juuri se, että sarjakuvaa analysoivat eivät tee siitä mitään pömpöösiä. Eli ongelmana tavallaan on relevanssin taju, eikä se, että mitä saa sanoa. Eli se on se sen kaiken suhteuttaminen, mikä tietenkin on hirvittävän vaikea asia, enkä itsekään nyt väitä olevani niitä ihmisiä, joiden relevanssin taju on vahvimmalla mahdollisella tolalla. Ja siksipä ajattelinkin tehdä tämän videon ihan pelkästään tämmöisistä kevennetyistä tarinoista ja faniteorioista, joita olen tehnyt Raamattuun liittyen. Nämä ovat mielestäni kohtuullisen hyvän tahtoisia, mutta samanaikaisesti nämä ovat juuri sellaisia spekulaatioita, mihin saattaa törmätä YouTubessa, kun näkee jonkun semmoisen näin Egyptin pyramiidit oikeasti rakennettiin juttuja, joissa sitten yhtäkkiä kuulet sen juontajan kertovan, että uskokaa tähän teoriaan, please. Eli sanoisin näin, että näitä teorioita ei pidä ottaa liian vakavasti, ne pitää ottaa itse asiassa aika kevyesti. Nämä ovat jonkinnäköistä kevyttä älyllistä huvittelua. Ottaisin tähän ensin esiin tämmöisen testin, tai oikeastaan testiparin, mutta mä käyn nämä testit nyt peräkkäin. Nämä on käytännössä hyvin samankaltaisia ja sen takia mä käsittelen nämä samanaikaisesti. Ensimmäinen kuningasten kirja 18 jakeet 1-4-6 sisältävät minun mielestäni hyvin mielenkiintoisen pienen tarinan. Se on mielenkiintoinen sen takia, että siinä on vertaileva koe. Tässä on semmoinen maailma, mitä mä oikeasti kaipaan, koska tässä esitetään mun mielestäni hyvin pienellä otoskoolla, mutta joka tapauksessa tieteellinen koe. Ja sen menetelmät on karkeasti ottaen yllättävän järkeviä. Eli ihmiset on selkeästi ollut fiksuja jo silloin, kun tätä kuningasten kirjaa on kirjoitettu.
tai nämä tapahtumat ovat tapahtuneet, kumpi sitten onkin järkevämpi palattava asia tässä. Tämän kokeen esitys on minusta ansiokas, koska sen tarina on simppeli. Elia haastaa Baalin ja Astarteen papit, ja rakennettiin siksi kaksi alttaria, johon toiseen laitettiin Baalin härkä ja toiseen laitettiin Jehovan härkä. Kummankaan ryhmä ei saanut olla lähellä sytyttämässä tätä alttaria ja piti sitten odottaa, että kumman Jumala tekee heidän härälleen tulen. Elia vielä vaikeutti omaa osansa ja hän kippasi Jehovan härän päälle vettä. Baalin ryhmä on tavallaan siis vertailuryhmä tai kontrolliryhmä. Ja Elia otti vastaan tavallaan tässä todistustaakan, eli hän oli tosissaan. Hän ei sanonut, että Jumala ei tee ihmeitä tai uskolle käy huonosti. Hän on silleen, tässä on testi, no niin, nyt katsotaan. Ja tämä on se, mitä minä kaipasin nykyaikanakin, ja siksi minusta on hienoa, että Elia oli rohkea mies. Sitten yhtäkkiä kävikin niin, että Jehova tuli ja sytytti sen alttarin, jossa oli Jehovan härkä. Ja tämän jälkeen kansa huusi kunnioitustaan ja tappoi Baalin papit, koska tämä on ilmeisesti se, miten eettinen maailma vanhan testamentin maailmassa toimii. Tämä ei ole tavallaan ainut ja tyhjössä oleva koevertailu. Itse asiassa me löydämme vanha testamentillisesta aineistosta toisen hyvin samanlaisen kokeen, mutta sitä joutuu hakemaan vähän erikoisesti. Mä luen semmoisen toisen hyvin samanlaisen tulensytytysihmeen, jonka voi lukea toisesta makkabealaisten kirjasta. Ja se on semmoinen, että sitähän ei kirkkoraamatusta löydy, mutta sitten kun lähtee tutkimaan katolista ja ortodoksista raamattua, niin saattaa törmätä tähän toiseen makkabealaisten kirjaan. Ja tässä toimijana ei ole Elia, vaan Nehemia. Mutta muuten tilanne on hyvin sama. Eli kuvattiin, että erityisessä tonnelissa säilytettiin vettä ja sillä valeltiin puut, jotka sitten Jumala sytytti itsestään auringon paisteessa. Ja toinen makkabealaisten kirja, ensimmäinen luku 21. jakeesta 22. jakeen sanovatkin sitten seuraavasti. Kun he ilmoittivat meille, etteivät olleet löytäneet tulta vaan sakeaa vettä, käski hän heitä ammentamaan ja tuomaan sitä. Kun sitten uhrikappaleet oli nostettu alttarille, käski Nehemias pappeja valelemaan vedellä sekä halot että sen, mitä niiden päällä oli. Mutta kun se oli tapahtunut, jonkin ajan kuluttua aurinko, joka oli ollut pilvien peitossa, rupesi kirkkaasti paistamaan. Syttyi suuri tuli niin, että kaikki ihmettelivät. Mä olen melko varma siitä, että nämä kaksi tarinaa oleellisesti kuvaavat samaa mekanismia, joka saattanut olla tämmöinen temppu. Ja silloinhan, jos sä oot keksinyt jonkun periaatteessa tieteellisen ilmiön, niin sä oot voinut sanoa, että tämä on ihme. Olkaa hyvä ja toistakaa. Ja kun toiset ei ole tiennyt sitä temppua, niin ei ole saanut sitä toistettua. Ja kun me muistetaan, että tässä kaadetaan sakeaa vettä, niin mun mieleen tulee ihan vahvasti joku hemmetin tippobensa, joka on muuten läpinäkyvää myöskin, että kyllä se vedestä käy täysin. Ja me muistetaan, että tapahtumapaikkoina on esimerkiksi Babylonin kaupunki, joka sijaitsee nykyisin Irakin alueella. Puhutaan maasta, jossa on öljyä, siis sitä asiaa, mitä Amerikan Yhdysvallat halusi sieltä. Joku voisi tietysti puhua jostain tislauksestakin, jossa palonarkaa nestettä luodaan, ja juomanlaskija olisi voinut tuntea tämänlaisia asioita. Mutta kummassakin tapauksessa tämä ilmapiiri tiivistyy kuitenkin siihen yksinkertaiseen yhtälöön, että kevyet hiilivedot, öljyiset uhripuut, lämpöä auringosta, se voi syttyä sittenkin. Eli kysymys tavallaan on siitä, että mitä olikaan se vesi, jota Elias käytti. Ei tietysti voida sanoa, että me tiedetään, että se on jotain tiettyä, mutta selvästi herää semmoinen teoria, että jospa se ei olekaan oikeaa vettä, että minäpä saan märät puut palamaan, vaan se on sen nimenomaan, että hei, bensaa ja liekkejä. Siinä on pikkasen erinäköinen sävy, että sanotaan näin, että naturalisoin Eliaan ja samalla tietysti voidaan selittää, miksi Elias uskalsi tämmöisen koejärjestelmän rakentaa. Hänellä oli temppu
ja hän tiesi, että se temppu ei vaadi mitään ihmettä, koska se temppu toimii aina. Ja tästä syntyy sitten minun Elias-teoriani, joka on minun mielestäni aika hauska, erityisesti sen takia, että se olettaa, että nämä tapahtumat, joita tässä vanhassa testamentissa on kuvattu, perustuisivat tositapahtumiin, eivätkä olisi pelkästään tarinoita, joka tietysti on sekin minun mielestäni aika voimakas myönnytys näille vanhoille tarinoille. Mennään vielä vanhempiin tarinoihin. Tämä tuli mulla mieleeni tuoreesti tässä itse asiassa ihan muina näinä päivinä. Ja taustalla oli se, että me kaikki ollaan kuultu syntiinlankeemuskertomuksesta, missä on tämmöinen Edenin puutarha, jossa eletään vapaina ja sitten sitä syödään jonkun toisen ihmisen hedelmäpuusta. Ja sitten tulee häätö, kun enkelit häätävät leimuavien miekkojen kanssa ihmiset pois. Tämä Aatamin ja Eevan syntiinlankeemustarina on sellainen, että mä oon usein kuullut siihen semmoisen maallistetun, no periaatteessa samanlaisen faniteorian kuin mikä toi mun Elias-teoriakin on ollut. Mutta se ei ole mun oman ja se ei ole se, mikä mä tässä olen välittämässä, mä vaan kerron sen taustutukseksi. Eli on ajateltu, että tässä kuvataan sitä, kun on kulttuuri siirtynyt maanviljelykulttuuriin, ja sitä ennen on ollut tämmöinen metsästyskeräilykulttuuri, missä ei ole ollut samanlaista paikalla pysymisen, omistamisen ja sitoutumisen henkeä. Ja tämä on hyvin mielenkiintoinen huomio, koska me tietenkin muistetaan, että siinä ennen kuin pronssikausi alkoi, niin maanviljely rupesi pikkuhiljaa siellä syntymään nimenomaan semmoisilla alueilla, missä voisi uskoakin, että Raamatun tarinat voisivat säilyä. Ja siellä on voinut hyvinkin olla semmoinen tilanne, että siellä on syntynyt maanviljelijäyhteisö, jolla on kenties ollut pronssityökaluja. Ja ne on päättänyt, että nyt on semmoinen asia kuin omaisuus. Ja toi puu on mun. Ja sit kun siitä puusta on menty syömään, niin sieltä on tullut kaverit, joilla on pronssimiekat. Ja kyllähän tämä nyt hitto vie näyttää vähän liekkimäiseltä, värinsä ja loisteensa kautta ainakin. Et jos me kuvitellaan tämmöinen kivikautinen kaveri tai neoliittinen kaveri tai mikä tahansa tämmöinen tyyppi, ja hän näkee, että pronssi, niin kyllä mä niin kuin sanoin, että tämä näyttää liekkimäiseltä tai liekehtivältä. Tämä kiiltää, tämä on sopivan sävyinen, niin kuin ollenkaan huono analogia. Ja itse asiassa menisin jopa niin pitkälle, että ei sun tarvii olla neoliittinen kaveri. Tää on liekehtivä miekka, goddammit. Siis niinku modernina 2000-luvulla elävälle ateistille, niin this is good analogi. Tää on liekehtivä miekka tavalla. Ja tää voi avartaa tämmösen maallisen selityksen siitä, miten omistusoikeus ja se, että sä oot vahva ja sulla on jotain pronssiaseita, niin miten se on merkittävä etu verrattuna semmoiseen ihmiseen, joka on joku metsästäjäkeräilijä, ja miten joku metsästäjäkeräilijä voi olla kauhuissaan siitä, että se meidän hyvä metikkö, missä oli niitä hyviä hedelmiä, niin se sitten niin kun tultiin ja vahvemmat tuli ja ne esti meidän tulemisen ja niillä oli ihmeelliset miekatkin ja kamalan vaarallista oli ja kyllä nyt ketuttaa, kun joutuu opettelemaan sitä maanviljelyä itsekin, että tulee toimeen, kun ei siellä enää voi metsästää ja keräillä rauhassa, kun joku on päättänyt, että se on niiden omaisuutta ja se on niiden alue ja sä et saa sinne edes mennä. Et jos sä meet sinne rajalle, niin siellä on kaverit pronssimiekan kanssa vastassa. Et siellä ollaan liekehtivä miekka ojossa valmiina odottamaan, että tänne meidän puutarhaan ette tule, että meidän hedelmät. Että meidän talvi tässä ja niin kuin näistä tulee kohta käyneet hedelmät, että näitä minä sitten juon, kun talvi tai muu olosuhde tulee.